Hei, mä oon Gustavsbergin Harri. Mua kiehtoo ihmisyys, ihmisen kehomielijärjestelmä, huippusuorittamisen anatomia, miten stressiä hallitaan paineen alla, miten muodostetaan tilannetajua, tehdään päätöksiä paineen alla, parempia päätöksiä, miten me lisätään resilienssiä, henkisiä voimavaroja, henkistä kapasiteettia, miten joukko ihmisiä toimii tehokkaasti yhdessä niin, että siellä on psykologista turvaa ja hyvinvointia. Mä olen aikaisemmassa työssäni kokenut näitä asioita konkreettisesti yli 25 vuotta. Ja mä olen siirtynyt tutkijaksi ja kirjailijaksi ja valmentajaksi. Ja mua kiehtoo nämä aiheet aina vaan enemmän ja enemmän. Sillä mä tiedän kokemuksen ja tieteen puolesta, että ihminen voi kehittää mielettömässä mitassa tätä meidän kehomielijärjestelmää. Me voidaan ohjelmoida itseään uudestaan. Ja ihmisen etuoikeus on siinä, että me pystytään tekemään ajattelusta totta.